Ja oikein mukava tässä kaikille tällä Rocksilta. No ei kyllä taas mutta eihän sama siltikin, mutta joo. Elikkäs... Miks mulla ei oo niitä? Onko se mukaan resettänyt jotenkin? Siltä vaikuttaa. On 5 levun, että ei se kyllä siitä voi johtua. Jos sulla vaikka on päällä, jos on vaikka vähän jotenkin vammaisesti ja sitten on hävinnyt sulta. Sillä että niitä sinä päällä käytössä. Oppa. Mä käyn katon kohta. Koska mun attackmentit jotenkin hävinnyt, mä en tiedä miten ne on lähtenyt kävelemään. Tuolla ainakin on, että... Customize, loadout, vaikka stories. Ei oo päällä mulla. Se johtuu siitä ilmeisesti. Mistä mä tämmösen oot vetänyt? Mistä mä tämmösen oot vetänyt? Mistä mä tämmösen oot vetänyt? En tiedä. On tuohon foray grippi. Milloin mä nää sanoo? Mä en tiedä. En mäkään en tiedä. Mä oon täällä kamera. Mä näin. No mun kaverikin on täällä. Minä. No se varmasti jos se on sitten läheltä kun mä en saa niinku tyyli mä osun mihinkään. Peli alkaa. Mä en osunut mihinkään kun äijä lähellä. Oho, pistä kekkasan tyyppi. Kertokaa ne kommentteja jos tykkäätte että mä teen tätä bäfää. Jos ootte sitä mieltä että tykkäätte että mä kuvailen tästä videoita. Tämmöstä jännästä pelistä. Ja en päässyt niinku ylös. Kiva juttu. Juu, no lähdetään jatkaa. No, varmat yli... Juu, jostain pois sitä ennenkin tulee uudelleen turpaa. Täältä on tyyppi. Siinä tuli tyyppi. Miksi mä mitään ampunut sitä en tiedä. Roosiks mä olin tyhmä. Hui vitsi. Tyyppi. Hyi. Koli. Voi pilli, mehu. Onkin voi. Mä varmaan tästä tuli kovin pitkää videota. Mistä muuten näet, kun pitkä tää on tää video tosta noin? Niin. Se on pari minuuttia nyt. Mä teen varmaan joku 10 minuutin video tästä. Et se ei mene liian pitiksi, niinku joku 20 minuutin video. No, olapa nyt. Ei sitten. Eipä kolla. Ei se menee tyyppi. Tuolla mennään niitä taas tyyppi. Siinäkin on tyyppi, tossakin on tyyppi. Silläkin on tyyppi. Saatiin assisti. Mun pitäisi ehkä puhua tässä vähän enemmän, meinaa. Mä puhun tässä tosi vähän. Joo. No mä en keksi mitään puheenaiheita. Okei, muuten tuli mielin kanssa, että kertokaa sillä kommentoissa mitä puheenaiheita tai oikein haluaa, ja sitten mä puhun näissä puheenaiheita, mitä mä puhun. Siis jotakin puheenaiheita, mistä mä näen sitä. Mistä mä puhuisin näissä mun videoissa, kun mä en oikein nyt tiedä. No mä voisin kyllä pikkusen kertoa sitä, mitä mä ajatin tänne. Mä ehkä teen bäfää, Minecraftia. En mä kyllä kodeja enää niin paljon. Mä teen varmaan kautta yhtä videoa, koska niin huono peliä. Kyllä bäfää voittaa näin paljon paremmin. Ui Pertti. Samaan niin mulla on 7 ja 5. Aika huonosti menneen nyt. Hankala puhua ja pelata yhtä aikaa. Saa nähdä minkä laatusta tää edes on. Enää tää voi olla tosi huono laatusta. On tyyppi. Pirtti. Vähän turha myöhään huomasi. Tuo pesari olisi ihan kiva saa. Mä enää tommonen... Mä oon 5-levunen, koska latasin tän pelin silloin kun oli se hitsin talotarjoaa juttu. Ja sai sen ja täällä on nyt tyyppi ottaa meikäläistä. Ui vitsi. Ei näin. Ei näin. Niin. Roksi. Näin ei pidä pelata.
Juostaan pois äkkiä ennen kuin tulee turpaan. Täällä on tyyppejä. Siellä on tyyppi, tulee turpaan jos sielläkin on tyyppi. Sielläkin on tyyppi. Eikö se oma? Mennään tänne. Juostaan tästä pois. Mennään pois, mennään pois, mennään pois, mennään pois, mennään pois. Ihan suosilla. Juostaan pois. Jostain pois ihan vaan suosilla, ettei tuu turpaa. Nyt tulee tästä yksi tyyppiä. Täältä tulee tyyppi. Miten minä en oikeesti huomata niitä tyyppejä etuajassa? Mä oon vammainen pelaa tää peli. Antakaa mulle jotain hyviä neuvoja, mitä mä... Niin, että mä osasin pelaa tää peliä. Jos tämä nyt tossa vielä vähemmän pelata. Sitten tuli tyyppi. Huomasin 2 minuuttia sen jälkeen. Mikäs se oli? Tuli vähän pisteet mulle vissiin. Saanko mä leveli? En. Sain leveli, yes. 6. levunen. You have been removed. 6. levu. En mä saa tommosen hienon kamoon. Ja. Nyt meidän ihan kiksis. Ei, taas saa tommosen hienon kamoon. 6. levulla. Nää jatseet. Ei pitäis nyt niinku matki kyllä nyt etsin ei pitäis matkia lusikkaa. Koska lusikka pelaajalle on hieno mies. Minkä hiiton mä sain? Hoverit, loadout, accessories. Pitikö sitten? Oliko ihan pakko revata? No kyllä tekähän se näinkin. Moro. No minne sä menit? Mä oon huono pelaamaan. Oot sä ainakin parempi kuin minä pelaamaan. No, just se... En tajuu. Ketä? Sprint. Pistä seinällä ostas. Tää on klokki. Niin, nyt lähtee. Kyllä nyt lähtee. On klokki tässä toisena. Pyssynä. On kyllä ihan väärä tyyli niinku tuli amputtu. Kodissa saa niinku vaan räisketty nappilaavus, niin tässä ei kyllä toimi tyyli se logiikka. Pitää myös painoa, en tiedä, jotakin. Hullu näppäintä. Hui! Mistä se avasi laskuori, jos kiva tietää? Ei toimi! Mä olisin näköjään akkoja auki jo. Miten sä sinne teleporttasit? Häh? Joo. Varmaan tänne taivaalle tuli koen teleporttaa. Mistä se aukee? Olis kiva jos se aukeis. Varmaan se tuli sitten auki. Varmaan tuli moro kädessä. No niin. No niin. Tulkaa tänne, Miksu antaa turpaa. Vutum. Jysähti kivasti. Siellä on tyyppi. No. Miksi se osuu sitä päähän? Siinä meni just tyyppi. Siinä on tyyppi. Kauan tää kantsiakin kestää. Nyt se loppukin. Joo. Elikkäs joo. No varmaan tää video rupeaa olla pikkuhiljaa tässä ja kiitos katsoitte. Musta kyllä tykätä ja kommentoida vähän niitä juttuja, mitä meiltä on, että mitä on parempaa. Joo. Mutta se olisi ensi video.